Morjesta vaan kaikille katsojille. Nyt olisi talviloman aika. Talvi on ollut edelleenkin talvi. Ei ole ilmasto niin paljon lämmennyt, etteikö olisi tarvinnut lumitöitä tehdä. Ruvetaankin pikkuhiljaa siirtymään lentokentälle ja katsotaan, veisikö se meidät johonkin lämpimämpään paikkaan. Oikein hyvää huomenta. Nyt oltais Vantaa lentoasema liepeillä ja tästä sitten pikkuhiljaa tässä lentokenttähotellilta siirtyä tuonne terminaaliin. Ja tää lentokenttähotelli on kyllä ihan hyvä vaihtoehto, kun pitemmästä matkasta tulee pääkaupunkiseudulla ja lähtee lennolle. Pysäköinti ilmasta ja hyvät aamiaiset ja lentokenttäkuljetukset siihen päälle. Siitä kun rupeaa laskemaan, niin sille hotellille ei sitten paljon hintaa jääkään. Mutta nytpä odotellaan bussikuljetusta terminaaliin ja katsotaan mihin päädytään. No niin, nyt sitä selvittiin Helsinki-Vantaalta Malagan lentokentälle. Costa del Solilla ollaan aurinkorannikolla. 5 tuntia meni siinä aikaa ja nyt sitten etsitään tästä paikallisjunaa, mikä on varmaankin tuolla suunnassa. Hypätään siihen ja lähdetään tuonne Fuengirolaan suuntaan. Tästä se loma lähtee mukavasti liikkeelle. Lämmintä on jotain, olisiko 4-15 astetta. Lämpimämpää ainakin kuin kotipuolessa. Ihan jees. Sitä selvitti Malagan lentoasemalta Fuengirola kylille kautta kaupunkiin. Vihdoin ja viimein päästiin tähän hotelliin tsekkautumaan sisään. Tää on aika liki Fuengirolan satamaa. Näkymät on kyllä ihan kivat eittämättä. Pitkä on ollut päivä. Lähettiin aamuyön puolella. Tai herättiin ja lähdettiin Helsinki-Vantaalta liikkeelle. Nyt on kello jotain 3 suurin piirtein. Nyt varmaan tässä asetutaan taloksi. Katsotaan mitä huominen tuo tullessaan. Matkapäivät on aina vähän raskaita. Paikallisesta junasta Renfestä täytyy kyllä jälleen kerran sanoa. Se toimii kuin junan vessa. Se on edullinen ja silloin helppo kulkea tätä aurinkorannikkoa ees sun taas. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Katsotaan mitä huomenna keksitään. No niin, tultiin katsomaan tätä Fuengirolan satamaa. Kello on 4:30 iltapäivällä ja nämä mummot vetää täällä ihan täyttä häkää karaokea ja juovat kaljaa. Ei kai siinä. Mut joo, me jatketaan matkaa. Katsotaan mitä täältä satamasta löytyy. Huomenta vaan. Nyt on yö nukuttu hyvin. Matkaväsymykset kuitattu. Herätty uuteen päivään Fuengirolan kaupungissa. Ja aurinkorannikollahan paistaa aurinko noin reilu 300 päivää vuoteen. Mutta ei paista muuten tänään. Ensitöiksessä sai aamulla ostaa sateenvarjo. Nyt tässä niin mennään tämmöisenä Maija Poppasena
Ainakin nämä aamupäivän tunnit. Katsotaan mitä tänään tehdään. Tämän sateen riskin myötä. Lämmintä on kyllä ihan hyvin. Varmaan 14 astetta jo nyt aamulla. Läheskään kaikki kaupat ei ole vielä edes auennut. Ei nämä manoliittot tähän aikaan töihimme. Suomalaiset on kyllä hereillä hyvissä ajoin. Porukkaa ei ole paljon liikkeellä. No ei kai kun tämmönen keli on. Tämähän on aivan kauhistus varmasti paikallisille. Ja tästä me jatketaan päivää. Katsotaan mihin tänään päädytään. Joo, jos sitä olutta tekee mieli, niin sitähän löytyy paikallisista kaupoista. Näköjään aika edulliseen hintaan. 12 päkki 6,36 €. Ja tätähän täällä riittää. Yllymetreittäin. Niinhän ne paikalliset varoittelee, että jos suomalaiset tänne muuttaa, niin etteivät rupeisi sitten ryyppäämään, kun se on niin halpaa täällä. Voi siinä varoituksessa olla ihan perääkin. Siimentikistä Jäykkien puolelle. Sääntö Suomessahan tämmönen olisi ankarasti kiellettyä. Pitkä pullo jääkäriä 14,70. Nuo hinnat jos olisi Suomessa, niin luonnonvalinta saattaisi iskeä suht nopeasti. Tää on kiva kun viinit on kaupoissa täällä. Ja nää on hyviä viinejä. 3-4-5 eurolla saa jo ihan laadukasta ruokajuomaa. Mutta mikä positiivista, niin kyllä täältä löytyy paljon muitakin juomia. Alkoholittomia oluvia on aika hyvin valikoimassa. Sitten näköjään klassinen kyykkyviini, Vino Blanco Bricki, 90 senttiä litra. Siitähän sitä kelepaa ruveta kiilaamaan, jos siltä tuntuu. Mun mielestä tässä Espanjassa on kaiken kaikkiaan, tai täällä Fuengirollassa, niin on halvemmat hinnat kaupassa kuin esimerkiksi Kreikassa nykypäivänä. Mitä tässä nyt eilen ja tänään pikkusen vertailuhintoja, niin on vähän halvemmat. Kreikassa on noussut koronan myötä aika paljon hinnat. Täällä ne on pysynyt ihan maltillisena. Ties, sateinen aamupäivä menee näin. Toivotaan, että keli kohta poltaantuu. Lähdettiinpä käymään sadepäivän kunniaksi Fuengirollan bioparkissa, eli paikallisessa eläintarhassa. Täällä pitäisi olla paljon nähtävää. Siellä mönkii jotakin pahkasikoa jotain vastaan. Antaapa niiden jatkaa mönkimistä. Jatketaan matkaa. Se on tuo sadepäivä, niin tää kaveri mököttää. Vähemmästäkin tulee paha mieli tietysti, jos yli 300 päivää vuodessa paistaa aurinko ja nyt sataa vettä. Loivat on kaverilla liikkeet. Vähän niin kuin kunnan tai valtion työntekijä. Saavuttiin jonkinlaiseen navigointimuseoon tässä bioparkissa. Vähän jotakin historiallista karttapalloa. Kai ne tuommoisia on aikanaan ollut. Ei ole detaileja ihan hirveästi. Suomea ei varmaan ole piirretty tuohon ollenkaan. Kyllähän se niin on ollut, että näillä seutuvilla kun on ollut korkeakulttuuria, niin tiedettä ja taidetta, niin Suomessa on keksitty ehkä se perunakuoppa, jossa on sitten majoituttu. Näinhän se vaan on. Yksi turisti pyörii vaan täällä
Ihan komeita akvaarioita. Olisiko nuo nauravat kaverit sitten rauskuja? On ihan hieno museo tämäkin. Noin, semmonen oli bioparkki Puongirolassa. Ihan käymisen arvoinen paikka. Mutta ei nyt ehkä itse ihan joka kesä täällä kävisi. Ehkä vähän ylihinnoiteltu paikka kaiken kaikkiaan, mutta ihan jees, paljon nähtävää ja mukavasti saa aikaa menemään. No right, tästä sitä jatketaan menoja jonnekin muualle. No niin, täällä aurinkorannikon Puengirolassahan asuu vakituisesti noin 5000 suomalaista. Ja joidenkin lähteiden mukaan täällä asuu talviaikaan 25-30 000 suomalaista. Ja syy siihen, miksi täällä asuu niin paljon suomalaisia, niin on mitä ilmeisemmin tämä aurinkorannikon Andalusian oikein suotuisa ilmasto talviaikaan. Täällä on niitä poutopäiviä, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin reilu 300 tilastollisesti vuodessa ja täällä ei sada oikeastaan koskaan. Mutta kuten kuvasta näkyy, sataa nyt ja täällä on satanut viimeisen 3 viikkoa. Ihan niin kuin tuelta. Mutta kyllä kai täällä joskus paistaa aurinkokin. Paistahan se. Tää vaan nyt sattuu nää kelit tämmöset. Mukavahan täällä on silti. Huomenta. Aamupala pöydissä. Tästä se päivä lähtee liikkeelle. Siitä löytyy sen verran evästä, että luulis päivän lähtevän käyntiin. On suolasta ja makeeta ja riittävästi kahvia ja riittävästi leipää. Näillä me jaksetaan kävellä tämä päivä. No niin, nyt on aamiaiset syöty ja typättiin bussiin tässä Puengirolan keskustassa. Bussi numero 122 pitäisi viedä Miakseen. Saa nähdä sitten mistä itsemme löydetään. Mutta yhtä kaikki matkailuahan se on, veitää sitten ihan mihin tahansa. Joo, Miakseen olisi tarkoitus mennä, katsotaan minkälainen kylä se on ja katsotaan käydäänkö patikoimassa vähän enemmänkin sitten niillä seuduilla ja varmaan syömässäkin jollain ilveellä sitten ja jollain aikataululla takas. Tää bussi tosiaan maksoi 1,60 per nuppi, eli ei oo kovin hinnankiroissa. Maksu käteisellä tohon bussikuskille old school tyyliin. Kello on tosiaan 9:15 aamulla. Eilen oli St. Patrick's Dayn juhlat, irkkujen juhlat täällä kylällä ja no nehän ryyppäs sitten yömyöhään, niin eihän täällä juuri kukaan ole tähän aikaan vielä liikkeellä. Yöllä oli todella kova tuuli, vettä satoi ilmeisesti
kuin aisaa koko yö. Tuuli oli niin kova, että se vinku koko yö oikeastaan vinku. Hirveän meteli huoneessa ja lisää peittoa piti käydä hakemaan ennen puolta yötä päällä. Vähän katkonaista unta, mutta eiköhän tää tästä. Nyt katsotaan mihin tää bussi meitä vie. Kyllä se meitä johonkin vie. Sitä selvittiin tänne Miaksen kylään. Bussimatka kesti tommosen, olisiko 20-25 minuuttia. Lepposaa edullista kyytiä. Vähän tänne korkeammalle. Tää Miaksen kylä pitäisi olla noin 450 metriä merenpinnan yläpuolella. Siinä pilvet roikkuu ihan kivasti kukkuloitten päällä. Keli on kyllä mitä mainioin nyt. Se aamuaika, niin täällä ei ole paljon turisteja muuta kuin me. Nyt parani aika hyvin toi ilmakin. Eilen tuli todella paljon vettä aikaa jo. Kerta kaikkiaan satoi paljon ja yöllä ihan kaatamalla. Suurimman osa yöstä. Mutta auringossa on voimaa hyvin. Tosiaan kello ei ole vielä 10:00 aamulla ja tuo kyllä tosiaan lämmittää silloin kun se pääsee paistamaan. Nyt me ruvetaan kiertelemään tätä Miaksen kylää. Kiirehän meillä ei ole mihinkään. Katsellaan nähtävyyksiä ja ennen kaikkea maisemia ja nautiskellaan lomapäivästä. Miaksen kylän katuja. Jonkin verran tulee kreikkalaiset kylät näistä mieleen. Aika ahtaasti rakennettu, vanhaa rakennuskantaahan tää on. Ja kyllä nämä kaikki tosiaan on valkeiksi maalattu. Tää on vähän niinku Smurfikylää, mutta valkeet talot. Smurfikylähän käsittääkseni löytyy tuolta Juskaris suunnalta sitten sisempää Espanjaa. Siellä on taas siniset sitten kaikki talot. Ihan kivan näköistä kylää ja aika seistinen meno vielä tälleen aamu. Se on aamupäivällä mukava ottaa kunnon kahvit tossa. Jaksaa kävellä vähän lisää. Hyvät oli cappuccinot tuossa kuppilassa. Hinta oli 3 € kappale, eli 6 € yhteensä. Mutta sitten kun käteisellä maksoi, niin niille tulikin 8 € näköjään sitten hintaa. Vähän niinku kerrankos niitä laskuvirheitä sattuu. Enpä viittinyt ruveta aamupäivällä asiasta vänkäämään. Turismi elää ja voi ilmeisen hyvin täällä. Joo, kiva paikka tää Mias Pueblokin. Jatketaan vielä vähän kiertelyä ennen kuin jatketaan matkaa. Miaksen puusepän tuotteita. Näköjään olivipuusta tehty. Löytyy leikkuulankku. 23 €.
Tuonne Olivipuisto Kulho vaatimattomat 116 €. Sitten 150. Vähän morttelisettiä 54 €. Ja vähän isompaa kulhoa 185 ja 225. Pitäisiköhän joskus kokeilla tuommoista tekemistä? Ehkäpä. Joo, pikku kiipeilyjumppa otettiin pari naksua ylemmäs tuosta turistikeskittymästä. Komeet on maisemat täältä eittämättä. Tuo jäi tuo Miaksen kylä tuohon alapuolelle. Porukkaa rupeaa pikkuhiljaa tänne valumaan, kun päivä etenee. Me varmaan lähdetään kohtapuoliin tonne alaspäin. Takaisin rannikolle. Hienot on maisemat. Keli on lämmin. Olisiko jotain 18 astetta varjossa. Ja alkaa olla teepaitakeli. Tultiin käymään täällä Malakassa ihan vasite syömään Hard Rock Cafe burgerit. Oli hyvä. Noita ei Fuengirolasta saakka. Nyt lähdetään pikkuhiljaa sompailemaan läpi Malakan keskustan tonne Renfe-juna-asemalle. Sillä näppärästi pyyhkästiin Fuengirolasta tänne. Matka maksoi 4,10 € ja kesti noin 55 minuuttia. Ihan jees, taksilla olisi tullut aika paljon kalliimmaksi. Tää on ihan kivaa seutua tää Malakas satama-alue. Tässä on kyllä ihan nähtävää. Ilma höllii niin sanotusti edelleenkin. Mutta nyt kohti Malakan keskustaa ja siitä juna-asemassa suuntaan. Tässä olisi Malakas satama-alue kävelykatu. Ihan komennäköistä paanaa. Oikealle jää toi Almupuisto. Ja vasemmalle jää sitten satama-allas. Tässä kelepaa liikuskella. On joku muukin kyllä lähtenyt. Porukkaa piisaa, vaikkei oo edes varsinainen sesonkin aika. Huomenta vaan. Uusi päivä ja uudet kujet. Nyt oli tarkoitus lähteä kohti tuota Fuengirolan bussiterminaalia. Ja sieltä oli tarkoitus etsiä bussi tonne Marbellas suuntaan. Vai Marbella, kun se nyt lausutaan paikallisittain. Vähän on semmoista ristiriitaista tietoa tuolta netistä, että millä bussilla sinne pääsee ja pääseekö suoraan ja miten maksu tapahtuu, mutta katsotaan minkälainen bussi löydetään ja mihinkä se meidät vie. Kyllä se jonnekin sekin vie. Keli on ihan hyvä. Olisi aamulla jotain 15 astetta. Iltapäiväksi lupas sen 18-19. Kyllä tarkenee suomalainen nahka. Tälle aamulla on hyvä lähteä liikkeelle. Kello on nyt 10:09 aamulla. Porukkaa ei liiku juuri ollenkaan.
Eihän nämä paikalliset ole vielä varmaan edes herännyt. No tästä me jatketaan. Kohti Marbellaa. Jees, bussiliput saatiin ostettua. Tästä linja-autoasemalta Marbella. Vajaa 4 € per laaki. Mutta ei noi aikataulut kyllä yhtään täsmää siihen, mitä netistä löytyy aikatauluja. Ei kerta kaikkiaan sitten ollenkaan. Vaikka niinku mitä kautta kattos, niin ei. Mutta matkajille tiedoksi M220 bussi pitäisi olla suora Marbellaa. Lähtee tuosta bussiterminaalin edestä. Ja liput pitää ostaa tuolta konttorista, toimistosta. Kyllä me ehkä me päästään sinne Marbellaan. Selvitti ehkä oikeeseen bussi. L60 on tää oikea bussi, mikä oletettavasti menee suoraan Fuengirolan asemalta Marbellan linja-autoasemalle. Se bussi ei oo M220, missä tosin lukee keulassa, että Fuengirola-Marbella, mutta se ei mene sinne. Se on espanjalaista logiikkaa. Käytiin sitä bussista kysymässä. Hieman sekaava on tää systeemi, mutta täytyy myöntää, että tekoäly oli kyllä tällä kertaa oikeassa tässä asiassa. Mutta ei tässä nyt vielä voi tuulettaa. Katsotaan, tunti ensin istutaan, että mistä itsemme löydetään, mutta ilmasuunta on kyllä ihan oikea. Kohti Gibraltaria ollaan menossa. Tämmöstä tää matkailu on. Oppii uutta ja saattaa joskus yllättyäkin. Löydettiin tiemme tänne Marbellaan. Bussimatka kesti semmosen 50 minsaa. Hypättiin tuossa keskustassa pois. Ei edes tiedetä mihinkä se olisi mennyt, luultavasti bussiasemalle, mutta se on tuolla vähän sisemmässä maassa. Jätin siinä pois ja tultiin sitten tänne rantaan. Joo, jes näkymät, ei oo tunkua tähän aikaan vielä oikeastaan missään. Sitten tuolla vähän satamaa käytäis kattoo ja aamukahvit numero 2 jossakin. Sitten jatketaan Marbellan kaupungin kiertelyä. Tässä olisi satama-aluetta. En muista tämän sataman nimeä, mutta vanhasta kaupungista aika suora linja satamaan kohti, niin siitä tulee vastaan. On ravintoloita selän takana lukematon määrä. Ja sitten tietysti paikallisten ja ulkomaalaisten veneitä. Siinä on joku 1 miljoona kiinni rahaa tuossakin satamassa. On ihan hienoja jahteja. Tää on kyllä merkille pantavaa tästä Marbellasta, että esim. Fuengirolasta niin suora Renfe-juna ei tänne mene. Ja jotenkin tuntuu, että toi bussiliikenne on tehty vähän niin kuin hankalaksi. No, mutta jokainen voi kysyä itseltään, jos sinä olisit miljonääri tai miljardööri ja asuisit täällä, haluaisitko sinä, että rahvaan joukkoliikenneväline tulisi sulavasti tänne? Sitä voi jokainen miettiä mielessä. Niin tai näin, mutta vaikeaksi se on kyllä tehty. Eittämättä. Tosi ristiriitaista tietoa löytyy netistä. Mutta kuitenkin rahvaana täällä nyt ollaan. Jatketaan pikkuhiljaa kierrosta Marbellan kaupungissa. No niin, ollaan Marbellan vanhassa kaupungissa. Ja hyvin näille kujille pystyy eksymäänkin.
Tässä nyt oikein kovin ihmeellistä on tässä vanhassa kaupungissa. Selkeästi enemmän on kaikkea merkkiä ja bling bling liikettä vieressä. Ehkä tästä puuttuu semmonen tietty rososuus. Vähän semmonen elämänmaku tästä vanhasta kaupungista. Keski- ja Etelä-Euroopasta löytyy hienompiakin. Vanha tää tosin kyllä on. En nyt äkkisiltään muista miten vanha. Erittäin vanha. Aamupäivä pikkuhiljaa rupeaa ihmisiä tulee enemmän. Tässä on ihan komea aukio, mistä saa ruokaa ja juomaa. Jengi vetää kaljaa jo aamupäivällä täällä. Käypäs siinä tietysti jos lomalla. Ihan komea puistomainen aukio. Eiköhän mä tästä etitä jotain pikku syötävää ja sit jatketaan matkaa. Marbella ja vanhan kaupungin muurit. Tuolla sisällä on vanha kaupunki, mistä äsken tultiin. Aikanaan ne on suojannut sitä kaupunkia vihollisilta ja nyt niiden sisälle sen kun kutsutaan ja harjoitetaan mahdollisimman paljon kansainvälistä liiketoimintaa. Money talks. No niin, se rupeisi tämä reissu olemaan loppusuoralla. Viimeinen ilta ja kohta syömään ja pakkaa kamat ja huomisaamuna alkaa sitten virkistävä 12 tunnin kotimatka. Ja vielähän tästä saisi merkkivaatteita ostettua edullisesti. Kenkää, paitaa ja merkkilaukkuja. Rouvakin pysyisi tyytyväisenä ja vähän lisää kenkiä. Mut joo. Mitäkö tästä reissusta nyt sitten jäi käteen? Costa del Solilla nyt aika paljon reissattiin. Julkisilla kuljettiin oikeastaan koko ajan. Mias on kyllä ihan kiva paikka. Tosi helposti pääsee julkisilla edullisesti. En tiedä, menisinkö toisten, mutta ihan kiva paikka. Ainakin kerran elämässä. No Marbella. Joo, kyllä siellä ehkä hieman niin rahaa tuoksahtaa siinä paikassa. Kyllä siinä niin glamouria selkeästi on. Kyllä sen siitä aistii, mutta ei nyt taas sitten mikä tajuntaa räjäyttävä paikka on sekään. No Malagan kaupunki, joo. Siellä on kertaalleen käynyt aiemminkin. Ihan kiva aina käydä. Toki iso kaupunki, paljon väkeä. Mukava paikka kuitenkin. No tää Fuengirola, tässä nyt on ihan kaikkea mahdollista. En mä yhtään ihmettele, että täällä suomalaisia niin paljon aikaansa viettää. Liikkuminen on täällä helppoa. Hinnat on edullisia, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin ehkä vähän edukkaampia kuin Kreikassa. Sitten niin kun ääniraadelta kuuluu, niin täällä on papukaijoja aika paljon. Niitä ei oo mun korvaa eikä silmiin sattunut missään muualla Välimerellä. Me ollaan niin sanotun papukaijarajan alapuolella nyt. Ne onhan kivoja otuksia. Tuonne latvoihin tekee vissiin pesiä jo tälleen maaliskuun puolen välin jälkeen. Mutta joo. Näillä saatesanoilla kiva on ollut loma. Kelit on ollut vaihtelevia, välillä tullut vettä. Lämpö on ollut
17-21 asteen välillä iltapäivisin. Suomalaiselle hipiälle ihan riittävästi. Ihan jees. Kyllä maaliskuun puolen välin jälkeenkin tänne kelpaa tulla. Joo, näihin Palmukuun ja tunnelmiin, niin päätetään tämä lähetys täältä tähän. Se on moi.